On kyllä niin. Mitä tänä iltana oikein tekis? En tiedä, voisiko YouTube-video vaikka vääntää? Joo, hei, hyvä idea. Väännetään uusi YouTube-video. Joo. No niin. Pitkästä aikaan. Nyt tehdään GTA-video. GTA-video ja... Mulle tuolla, kun olin kaverini kanssa uimassa, niin hän toivoi oikeasti GTA-videoa multa. Ja sanoi minulle, että tee joku semmonen video, missä teet vaan jotain, että älä suunnittele mitään aiheet. No tää on nyt sit semmonen video, että mä teen vaan nyt jotain. Mä teen nyt ihan oikeasti, mä teen vaan jotain. Tässä mä olen, Trevor istuta kyydis uhittelemassa sen pikku pääkarvoja ja hiuksia, mut tässä niin mä oon tuunannut tämmösen mustan, tämä merkki mä en tiedä, mutta tämmönen joku amerikkalainen rauta, niin tässä on vähän turpoa ja V8, että kyllä täällä ainakin lähtee. Voitais lähteä tätä tallista ulos. Kun suti, kyllä vaan suti. Tää on laatupirssi kuule. Täällä kuule vähän lähtee. No sä tulee merisumiaskin vastaan. Joo, ja hei! Et jos haluatte nähdä lisää näitä videoita, niin tilaa kanava hei. Se on ihan ilmasta ja se auttaa sua, että mua, ja sua se auttaa sille, että sä näet lisää laatukontenttia, ja se auttaa mua, että me päästään siihen 200 tilaajaa. Koska rupeaa aika lähellä olemaan. Juu ei. Tuo äijä mikä huutel, niin ei kuunnella sitä. Mut nyt mä voisin No, nyt me ajellaan tässä, ei mitään määränpää, mutta katsotaan jos mä keksin jotain hyvää, niin tehdään sitä sitten. Joo, mä sain heti idea mitä me tehdään. Mennään vähän tämän kanssa suolle. Tuolla on tuo suola. Oho. Siinä on normaali puoli ja sit siinä on vähän niinku puuhun ajettu puoli. Joo, no se ottikin vähän. Tää on niin perkaava vehe, et kun täällä vähän paina, niin se vetää jo semmoista. Niin, mennään tän vähän. Juu, kyllä tää on niinku, jos amerikkalaiset raudasta puhutaan, niin tää on oikeasti, tää on kyllä varmaan rautavähe. Juu. Mä olen vähän miettinyt, että tämän päivän yksi juttu voisi olla lentokoneet tunnelista. Mä haluaisin lentää tunnelista tai sit siltoja alta. Voitais joku pieni silta ottaa tuolta. Haettais joku kone tai helikopteri jompikumpi niistä. Sitä ajettais sieltä jostain sillan tai sit tunnelin sisään. Mä eilen testasin yksikseen ja tunnelin sisältä, siitä tuli ihan katastrofi, siitä irtos molemmat propellit. Ja mä ensin rekkaa päin suoraan, niin sitten ihan se ei ollut ihan onnistunut keikka. Ei ihan onnistunut, mut sit mä yritin helikopterillakin, mut ei siitä tullut yhtään mitään, ei se mennyt lakko suoraan. No pitäis ehkä hakea yksi tän pelin harvinaisimpia autoja, että voitais käydä hakemassa. Mulla on muutama. Toisen saa kaupungista golfkentältä. Toisen saa 2 eri paikkaa. Mennään niihin sitten niinku myöhemmin. Ajetaan nyt ensin tämä ikivanha Romeo ainakin pois täältä päästään hakemaan lentokonetta. Se lentokone voisi olla ihan mielenkiintoinen keissi. Tää on nyt ainakin tämä auto, niin tää on vähän niinku finaalis. Tästä puuttuu toinen vannekin. Ei kun se rengas. Sanoisin näin, että tää jää tähän. Liftaustaktiikalla mennään. Liftaan. Mä katsotaan.
Me ollaan tässä rahtarimiehiä, niin meillä on tällainen kunnon lava-auto, tällainen raileri. Meiltä löytyy, mä voin kuvitella tuohon se Yamaha jahdi, mikä on meidän perässä. Me ei nyt sitä jahtia, mutta me otetaan siihen lentokoneen. Tai sit mulla olisi yksi toinenkin hyvä idea. Jos otettaisiin joku iso lava-auto, ja sit laskeuduttaisiin helikopterissa lava-auton päälle, ja sit se olisi sit kyydissä. Sekin voisi olla hyvä. Tai sit tuohon trailerin päässä. Tää meidän Toyota Hiluxi kuule. Me läht kattoo teille kokonaan tästä. No joo, no nää on näitä perinteisiä Hiluxi-ongelmia. Nyt vedetään semmoista offia. Peräkärry on. No niin, nyt tästäkin me tuo rengas. Ei tullut mitään. Lähtisikö se tosta vielä? Ei. Joo, jääkö tää jää nyt tähän myöskin tääkin leiko. Täällä on niinku mobili. Ei, en mä nyt halua, ei. Mulla on mopo. Saanko mopo? Saanko lainat tehdä tämmöstä kevaria? Mitä? Keula pystö! Noi, keula pystös vedetään. Sitten endo. Pikku endo siihen ja... Joo. Vähän keula. No niin joo. Nyt nähdään lentokentässä seuraavaksi. No niin, nyt meiltä löytyy sitten tällainen helikopteri. Löytyy tästä, ottakaa hetki. Joo, suunnitelman muutos tuli tähän. Se ei ihan mahtunut siihen lava-auton päälle, mitä mä kävin hankkimassa. Niin nyt seuraavaksi me yritetään sitten, otetaan rekka, missä on lavaa. Sitten mennään se rekkalavaan. Sitten se rekka yhdistellään lavalle. Tää on nyt mun seuraavat ääni. Tää mä nyt luputtelen tämmösen heliluptun kanssa. Helikopter. Vaara on täällä. Elikkä mennään sellaisen liikkuvan junan, siis liikkuvan rekan kyytiin mennään. Jos voidaan me kokea kyllä tuota matkailuautoa, niin kyllä me voidaan. Mitä siihenkin vähän ei ihan mahtunut siihen siihen karavaanarin kyytiin. Täytyy käydä etsimään, se on vähän parempi. Oisko juna? Junan kyytiin. Mä olen kato vanha lentäjän poika, niin mä tiedän mitä mä teen. Joo, täältä mä nyt... Tässä olisi toi tunneli, et testata. Nyt on tilanne. Vahvistuksen otti meidän helikopterimme taisi ottaa hieman damakia, mutta se vähän päästä tommosia voimasavuja, mutta ne kuuluu tämmöseen vuoden 2025 vuoden heliluptuhuu, et ei tää oo ihan mikään uusi. Vähän hei, siinä on lavarekka. Tuossa alhaalla lavarekka. Siihen menee. Okei, no niin, nyt jatketaan. Se rekka vähän niinku pysähtyi. Siitä ei oikein, siihen ei ihan kyytiin päässyt. Jatketaan sitä metsästystä. Se päästää edelleen vähän noita voimasavuja, mutta ne kuuluu tähän vuoteen 2025 malliin. Mutta kyllä ne siitä pian kun vähän puhaltelee, niin kyllä ne siitä lähtee.
Ja kun me lennetään 250 tässä nytkin, niin eikä vähän niin. Okei, no joo. Se tarina päättyi siihen. Ei voi olla totta. Ei voi olla tosi. Ei tullut kyllä. Trevorilta taas tuli joku pieni pipi tohon, mutta ei ainakaan mitään vakaampaa. No otetaan tästä tämmönen viininpunainen jeppi ja lähdetään sillä liikkeelle. Ei kun me otetaan rekka. Otetaan rekka. Moro! Ottaa kiinni. Ottaa kiinni. Niin, nyt meistä tuu rekkakuske, rahtari. Mun mielestä tulee nyt kuljetellaan kaiken maailman lavoja tällaisia. Okei. Näyttää. Noin. Sitten tietenkin me mennään tässä pienen hiakkatiellä. Mitäs lavautu tää? Eikö tää on tää jo? Oh! Joo! Joo, mä oon postilta tässä töissä. Mä oon just kuljettamassa tässä näitten mun paketteja tohon. Meneekö se sit? Kyllä se sit menee. Vähän ku... Kyllä. Näitten mun paketit tässä menossa nyt on... Mikäs tää nyt on paikan nimi on toi... Intian pääkaupunki. Tässä oli näitä kuljettajassa. Noniin. Ei nyt meidän uljas vaunu lähti. Meiltä meidän uljas vaunu. Saadaan meidän uljas vaunu takaisin. Ei kun me saadaan tuolta uusi vaunu, joo ei me enää tarvii. Käkkäriltä tietystä ja... Tosta vielä toi tosta mukaan niin... Noin. Ihan... Noin. Ei muut ku jatkuu. Tämmönen vissi joku tämmönen dotkekuskikin mun edellä. Jos ajatellaan vähän dotkekuskia, mitä... Toinen rekan puskuri rupeaa näkymään meidän pikku Scanian kanssa kun mennään. Menee. Oi jumala. Ei mahu kaksi. Ei nyt mahu nokkamallinkaan ja sitten tämmönen... No niin. Sitten jatketaan. Mennään täältä, lähdetään tänne näin tälle meidän rekalle. Täältä sit lähdemme taas sinne lentokentälle, mutta helikopterijuttu se ei onnistunut, enkä mä kyllä enää sitä yritäkään. Mutta nyt me haetaan semmonen kuin lentokone, jos olette ikin kuullut. Ette varmaan. Mä olen. Joo, mutta nyt haetaan semmonen hilavitkutti sieltä ja lähdetään sen kanssa, mennään siltojen alta ja vaikka vähän voidaan yrittää käydä ehkä tunnelissakin. No hei, muista tykät videosta, tykkää videosta, se on niinku... Unohdin sanoa, että tykkää videosta, se on hyvä, se on mukavaa, että tykkäätte näistä videoista. Et mä saan sit ostettu tähänkin rekkaan dieseliin. Et kun laitatte sen tykkäyksen, niin silloin mä saan ostettu dieseliin tähän vehkeeseen. Joo, mut tää on kyllä... Tämä ei oo kyllä mikään offroad-malli kyllä. Tää on ihan vaan... Inkuvilijarruilla ja...
hydrauliikkaletkuilta tehty tämä malli. Täällä on joku toinen Volkswagenin kuski, mitä asiakkaan se on leipassut kiinni. No niin, nyt ollaan tässä näin. Tässä toisessa vakuudessa nyt nähdään tää niinku tunneli itsessään. Tämmönen ihan perinteinen kalliotunneli. Tää sisään. Miks tää pysähtyy? Trevor, oletko kotona? Joo. Mihin mä menen? Mitä Mihin mä menen? Apua! Mikä sieltä vielä valuu? Okei. Sekin jäi siihen. Elikkä emme enää ole rekkomiehiä, emme aja enää rekalla, se on surullista. Voi. Mitäs me nyt tehdään? Odotamme varmaan seuraavaa mobiilia, niin mä otan näitä. Ui sieltä! Sieltä tulee joku jeeppi. Tommonen jeeppi. Joo, en mä hieno auto ota. Mikä offroad-karhu tää on? Ei, nyt se poliisi on mun perässä. No niin, nyt meillä on jeparikki perässä. Vitsi. Katsotaan miten tämmönen jojoiden hiluksi oikein kulkee täällä. Harmi kyllä, että tähän peliin on vielä hiaseen keksitty. Oottakaa. Apua! Oho. Hilukset pikku stuntti. Nyt tämmönen vesiylitys. Ole ihan hiljaa, en mitään. Oho. Joo, ne huomas. Onneksi meillä on tämmönen maastokarhu, joka voi vaan kaiken maailman vesiylitykset ja jos nyt metsät tälle voi vaan ajaa. Tää vaan kätevää omistaa tämmönen. Ei! Siitä yli vaan, siitä yli. Hyvä. Mistäs mä sit vielä pääsisin? Mitä täällä on joku kasolinipurkki? Joo, tässä järvessä, tai tämä lammikko tässä, mikä nyt näkyy täällä, niin täällä pohjassa pitäisi pitäisi olla sit sellainen lentokone hylky, mikä olisi niinku lentänyt tonne. Mutta sinne mä oon yrittänyt päästä tuon sukellusveneellä, mutta sieltä sukellusveneeltä täytyy siis mennä sieltä jostain kauempaa tuolta mereltä, mutta se ei niinku onnistu. Koska siellä on liian matalaa, niin se sukellusvene ei mahdu liikkumaan ja sit se jää pohjastaan kiinni. Eli se niinku ei se vaan niinku toimi. Mä en ikinä siitä päässyt sitä etsimään. Se on niin mahdoton temppu. Et niinku haluaisin löytää sen, mutta en vain pysty, koska sukellusveneellä menee sitä. Ei nyt tie parit. Tosta on manne landplateri. Menee! Tilanne on hyvin vakava. Katsotaan miten tämmönen landpargeri liikkuu täällä jossain mehtässä. Varo. Vähän ruhjeet tuossa hiljaisesti. Lentokenttää viety koulu. Munajuna. Karataan se.
vehkien kanssa, se lentokoneen kanssa nyt sä niin oppiasta kun vaan päästään. Moro, kepari. Meikä muuten osti tähän vehkeeseen tai tähän minun upeaan uskolliseen PlayStation 3 ratti ja polkimet. Niin sit kun mun ratti ja polkimet tulee, niin jos haluatte nähdä videon kun mä ajan ratti ja polkimet tätä peliä ja tehdään jotain, yritetään vaikka lentää lentokonetta tai yritetään ajoa nyt sit vaikka autoa tai venettä, niin mitäköhän mahtais tulla? Eikö sä täytyy nyt saada nää pollit karkotettua ja ainakin aikaa? Oi! Se kyllä vähän niinku mukkelis. Ei, ja lisää kyllä. Ei! Mene! Hurtta! Nyt tää matka päättyy. Joo, ei tullu mitään, ei tuu. Ei onnaa. Ei ihan onnistunut. Oi voi. No nyt vedettiin yksi tonni purana tosta naamaan, niin jaksetaan taas. Olisiko joku auto tai joku tähän, että niinku meikä pääsis niinku kentällä, koska mä en jaksa kävellä. Ja siinä on meillä auto. Otetaan tosta tommonen joku pudilakki tähän. Suurta! Ups. Nyt! Oikeasti nyt se lentokone, nyt tästä ei enää tuu mitään kun poliisit sai kiinni ja tosta muutama tommosen ruohon päältä ja vaikka kolmaskin ruoho. On tämmösiä ruohojakin täällä. Mut se on kyllä. Mut no niin, siinä on nyt toi meidän lentokone. Tuo on ovikin auki täällä meidän koneessa. No niin. Lähtihän tää meidän Boeingin 747 kuule. Tää on semmonen Finnairin kone, et no niin, ja seuraavaksi hyvät matkustajat, tervetuloa Finnair Airbus Boeingin 747. Nauttikaa matkasta ja pitäkää huolta itsestänne. Ja jos mennään jonnekin veteen tai esimerkiksi vaale tai tulet joku tapaturma, niin tulee pelastusliivi ja kaikki muu mikä härpäkee onkaan, mutta turvallista matkaa. Kapteeni kiittää ja kuita. Oho. No niin joo. Nyt me ollaan täällä ilmojen alla. Mä olin äsken, että meni just laskuteline tästä vehkeestä. Tehdään yksi tonne spiraali. No niin, nyt lähdetään sit niinku oikeesti lentämään niillä silloilla. Täältä laskutelimet sisälle ettei niin vammaudu tai lennä maahan tai osuta niihin.
Tuossa on eka silta, mutta tuoli mä en kyllä pääse. No olis päässyt, jos on vähän taktikoinen, mutta kun ei löydy semmoista läpi. Siellä on meidän eka silta nyt. Täällä on vähän puita, niin tää on vähän haasteellista, mutta tuolla näkyy tosta ekasta elikosta, niin mä nyt tosta näin, niin mä vedän siitä. Apua! Ei! Ei ole totta. Tää voi ottaa. Tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Se oli Pikatos taas tässä. Noniin, no moro.